Terve. Joo, mä tässä ajelen tonne Turkuun päin. Tuommoinen tuli mieleen, kun mulla aina kun mä lähden liikkeelle, niin on erilaisia semmoista kattelen niin maantielle, jos siellä on jotain renkaanpalaisia ja muita. Tämmöstä, miksikä sitä nyt sanotaan, ylianalysoinnin tarvetta ja ehkä pakko-oireita. Niin mietin justi, että sitä voisi kuvailla tuommoista niinku ylianalysointia, voisi kuvailla vähän semmoses, kun sä veistät puuhalon kyljestä semmosia päreitä, ja ne päreet jää siihen niinku puun kylkeen kiinni, ja sit sun tavallaan ajatus, niin se kulkee sitä puun pintaa ja se menee aina sitä päreen pohjaa. Se yrittää suorita tietä sieltä niin kuin jatkaa, mutta sitten se joutuu siellä päreen pohjassa pyörimään, muun ja päreen pohjassa, ja sitten se tulee sivusta sitten väkisin ulos, eli se on aina vastus. Ja se on vähän sama kuin jokeen menee, niin väliin tuntuu, että menee vastavirtaa, että etsii ne niin kuin aallonpohjat sieltä ja kaivaa ne kaikki mitä muut ei näe, tai ei tarvikaan nähdä, kun se on aika raskasta ja työllistä henkisesti. Ja sitten on sama kuin on niinku kareja niin joutuu niinku aina tavallaan sä ajat jollain tavalla sen karille sulla jää vähän vattapohja kiinni siihen ja sä pyörit siinä ja sit sä taas lähet, että se tavallaan, että sun ajatus ja muut niin ne ei mene silleen normaalisti. Eli ne jää siihen kivikkoon tai sitten siihen päreenpohjaan tosiaan niin junnaamaan, niin sitä voisi selittää, että se on nyt pakkoajatuksia, pakkoanalysointia. Se on aika raskasta, että tässä niin ajaa 100 kilsaakin, niin tulee useampaa semmoista 5-20 eri hommaa, ja sit voi olla vaikka 50 kilsaa, jopa 100 kilsaa joku ihan kotiin asti, että mikä niin pyörii siellä. Mikähän se on ja miksei sinne pohjalle päästy ja mitä siellä olisi siellä päreen pohjalla. Että silleen varmaan ylirasittuu, että ei pysty ihan kuluttaa hirveästi ylimääräistä energiaa niin kuin turhaa. Mutta sitten taas sitä ei oikein, se vaan tulee ja se on joku oikosulku. Se on vaikea selittää muuten, mutta nyt mulla tuli tää päreteoria mieleen. Ehkä se tuntuu eniten siltä,